Noutatetaan ohi. No niin, 10 sekuntia näytetään ja toivottavasti viimeinen lähtö tänä päivänä. Ja kyllä nyt vasiperällään katseet niin taitavan, että pääseekö kaveri irti. Matilainen lähtee piirtää. Ja näin ollaan sitten kolmannen. Tallosteli on kakkospaikalla. Mattila kolmantena, nelospaikalla omassa. Jääneenä Raimari auton mittaa tuosta. Ja nelospaikalla on Väyrynen vitosena. Tässä vaiheessa on Mitro. Hetkinen, kakkonen, nelonen ei ole vitosena, vaan otetaan vielä yksi. Pannaan Alvi päälle, on kutospaikalla. Ja näin sitten on yksi kaveri vielä sieltä mainitsemaan, että se käydään läpi, kun tullaan tähän pääsuoralle, saadaan tarkennettua tietoa. Pati perällä kärjessä ja on